Moi, siis me tehdään tänään toi myrkytetty karkkihaaste. Siis meillä on 2 ylläpitäjää tässä kanavassa, mutta se nyt siis nää on eri värisiä nää. Noin. Okei. Mä myrkytän. Tonne. Joo, nyt. Myrkytän. Ton. Okei, nyt se kääntyy. Eli nyt tehdään silleen, että siis mä syön vaikka eka. No se vaan. Mä otan tän. Oliko? Ei. Juu. Nyt sä otat. Ei ollut. No niin, nyt mä otan. Ei se kyllä myrkyttäisi tätä leipää tai mikä tää on. Myrkytikkä. Ei se myrkytti, ei. Mutta siis me voidaan tehdä part 2 tästä kohta. Tulee.